Moi! Tervetuloa kattoo vähän mun kevään hetkiä. Meillä on kauspaketissa. Mä oon saanut itse kanssa alkaa treenaa nyt tässä kevään aikana iskuttamaan ja heittelee ja muuten. Tässä on vähän videoita siitä. Ainahan trickshot pitää kyllä ottaa jossain vaiheessa treeniä. Come on! Sitten mä menin käymään Pohjanmaalla. Ja sitten mä oon käynyt vähän ostoksilla. Kävin ostaa vähän petivaatteita ja vähän unelmoimassa sitten huonekaloista ja tulevaisuuden kodin sisustuksesta. Jokainen kaappi piti katsoa läpi ja sitten vähän fiilistelyä. Kävin ostamassa myös parit farkut. Ja mun lemppari homma on ollut keväällä kyllä palapelin tekeminen. Moikka!